Mutta en mä tiedä, mä enemmän kesäihmisiä kuin talvia. Nyt tulee taas, me käytiin nyt tultiin Lapista nyt keikoilta ja mä kävin elämäni ensimmäisen kerran avannossa. Ja se oli huvittavaa, niin mä vihaan sitä, mutta saatiin sen, kun mun kaveri on semmoinen intohimoinen. Joka vuosi jos on avannot, se on silleen, että sun on pakko kokeilla, sun on pakko kokeilla, sun on pakko kokeilla, sun on pakko kokeilla. Sitten kun mä kysyn miksi, niin se perustelee se aina samalla lailla. Se on silleen, kun sen jälkeen tulee niin paljon parempi olo. No vittu, kaiken jälkeen tulee parempi olo. Sama kuin tuotais kaktuksen perseeseen. Ja ottaa sen pois, niin sen jälkeen on parempi olo. Ajatelko joku harrastaa sitä? Mitä sä harrastat? No, pari kertaa viikossa. Mä tulen kaktuksen perseeseen. Toimiiko se? Kyllä ei oo flunssaa 7 vuoteen.